Tervehdys, minä olen Herra Maraton ja tänään pelaillaan Supermarket Simulaattoria. Huhun mukaan tähän on tullut jonkinmoinen päivitys tossa, tuliko eilen, tänään, milloin mahtoi tulla. Enpä tiedä, mutta katsotaan. Mitenköhän se mahdollinen päivitys ilmenisi sitten? Onko täällä, okei, no music player. You don't have any speaker. Okei, eli tää on päivittynyt. Pankkipuolella ei tullut mitään. Mitäs managementissa on? Täällä on hiring. Okei, Ristokkerilla on tullut tämmönen. Se voi laittaa niinku työskentelyn poikki. Ehkä. Okei. What? Toimii muuten huonosti ja mielenkiintoisella logiikalla. Ja tää on tää Use Unlabeled Rackskin. Okei, se olisi ollut kiva sillain niin kuin montakohan jaksoa sitten. Mutta enää siitä ei ole paljon hyötyä. Laskuja ei hirveästi ruveta makselemaan kun on rahat vähän vähissä. Hei, tää muuten voi vaihtaa lattiankin. Onks tää tullut nyt tässä päivityksessä vai onko tää ollut täällä jo? Maalit ainakin taisi olla. Mitäs täällä? Onko mitään uutta? Pitäisi olla. Hei, self-checkout counter. 900. Category sign. Okei, ja speakerit 2500. Self-checkout counter mirrored. Okei, eli self-checkoutit löytyi sieltä. Ja onko näihin... Great. What? Keihmeen crate. Onko tänne tullut jotain uutta niinku... Tai siis tulossa uutta noilla myöhemmillä lisensseillä. Jos se on jossain täällä ties kuinka kalliisa, niin voi voi. En tiedä mikä crate homma. Mut katsotaas. Hetkinen. $321. Ostiks mä jotain vai... Ei vitsi, maksoinko mä sittenkin vahinkosainen laskut tosta noin... Tai jotain. Mitä mä painelin? Kun mä en ajatellut. No, okei, mutta hei. Pistetään kauppa auki ja toivotaan, että kaikki on hyllyssä. Ainakin ihan ok. Näyttäisi oleva. Joo, ei mikään niin kuin paha tilanne. Niin joo, toi... Joo, uusi kahvi tuli. Oliko se viime jakso, kun saatiin uusi kahvi? Tässä on... mitäs jauhoa? Tota pitäisi saada vähän niinku lisää. Se on se... suplets. Noniin, ja nyt äkkiä... Siitä yksi boksi. Noin. Saatte jotain hommia, mä rupean heittelemään tyhjillä laatikoilla. Aha. Okei. Okay. Selvä. Katsotaan sen self-checkoutin. Ne näytti tosi pieniltä verrattuna näihin suuriin laitoksiin, että... mihkähän ne sais sitten? Ei ole hirveästä tilaa. Ja kanat on loppu. Merkit. Chicken. Ai vitsi. Nyt täytyy kyllä... Saada muutama asiakas pyöräytettyä. Joku, joka ostaisi vähän enemmän, kiitos. Jee, ei sitten. Oh, joo, sieltä kalliita. Juu, sitä oikein. Kumpaa se otti? No joo, katsotaan. Odotellaan rahan tuloa ja seuraillaan tilannetta. Ai vitsi, pippuri. Se on muuten ollut yllättävän suosittu tuote. Pippuri, majoneesi ja onks tää nyt... Ketsuppihylly. Ettei me hot sauceit ja noin sekasi. Ketsuppia, mutta toista tuli vähän liikaa ja... Pepper.
Vitsi, sitä oli kallista. Paljon sitä on? 4.14, eli just sai ton tilattua. No niin. 112. Ja heti uusi asiakas, hyvänen aika. 150. Okei. Onks tää? Jaa, siinä on kanaa. Farine Supreme. Nää ois kyllä vähän semmosia nää jauhot ehkä, että sais olla enemmänkin näytteillä, mutta... Oi voi. Eihän täällä mikään oikein. Niin, eihän täällä oikein mikään oo oikein. Eipä siihen mitään tarvi lisätä. Missä sitten ketsupit viipyy? Choki ja honey. Vois vähän toilet paperiakin nostaa. Jaha, sitä mustaa kolaa. Mitähän toi uusi kola oli olevinaan? niin no, noin muukin tietysti mustaa, mutta tää oli myös mustalla etiketillä. Katsotaas. Mä haluaisin tätä... Tätä väliä ihan tukkia iteltäni. Jos tähän saisi self-checkoutin jotenkin. Tää on vähän ahdas väli. Joo. Enkä mä näitä kassoja vittisi korvata niinku... yhtäkään niistä millään self-checkoutilla, kun mä en vielä tiedä, että miten se toimii. Mut jos ei tarvi henkilökuntaakaan, niin vois olettaa, että se on aika hidas. Katsotaas. Merkit. Furniture ja... Self-checkout 900. Vai onks tää isompi kuin miltä tää näytti? Ui ui, tämähän menee tähän. Okei. Okay. Annetaan olla siinä ja katsotaan mitä tapahtuu. Ennustan, että se on aika hidas laite, koska ei tässä muuten olisi mitään järkeä. Toki siellähän oli tulevissa päivityksissä, että noi myymälävarkaat tulee, niin oletettavasti toi self-checkout on sitten vähän semmonen, että siitä ihmiset ryöstää tavaraa todennäköisemmin. Että se tasapainottaisi sitä. Aikas. Okei. Katsotaan sitten näitten tahtia, niin. Joo. Sitten se maksu. Kassakone ei kilahtanut. Se on huono puoli tossa. Siinä ei tietenkään ole kassakonetta. Mitähän? Niin niitä sereaaleja. Sereaalit. No heti taas ne kaikki. Kaikki sieltä esiin. Noin. Well. Choppi. Vai kyllä se varmaan sanoi, ettei se löytä niitä. Okei. Okay. Hän onkin muodostunut jo pieni jono. Miksi tää nyt pukaa näin paljon tää kohta? Voi olla, että noin asiakkaat blokkaa kanssa. Seitsemäntoista, joo. Vitsi, mulla lähti ääni, kun mä olin pölyisessä paikassa tänään. Okei, okay, pidetään pieni pausi. Okei, okay, ja pause toimi. No niin, jatketaan. Katsotaan, pysyykö ääni jonkin aikaa. Tää on lyhyempi jakso varmaan tästä tänään. Mitä se ei löytänyt? Povora jotain. Choki Big Cereal, mutta toi korjaantuu kohta pian.
noin, ja potato bag. Sekin taisi, se taisi olla muuten viime jakson puolella joku. Oli vähän semmoista, että huomasin, että se on lopussa, mutta koskaan en jälleen kerran tehnyt asialle mitään. Se on aina mukavaa. Ei tässä ole mitään, ei ole lisätty semmoista, että olisi jotain huomioita, että hei, tämä on loppunut. Sitten on asiakas valittanut, olisi kiva saada valitukset tänne niin kuin koneelle jotenkin. Näin ei tee mitään. Okei, takaisin kassalle. Mitä hittoa tässä kohtaa niin kuin... Tää bukaa. Siis... Tässä on näkymätön seinä, ja tosta pääsee niin kuin sen ohitte. Ja tossa on näkymätön... Okei. Tuommoista ei tapahtunut ennen tätä, no itse asiassa ennen päivitystä ja tota, kassan siirtoa, joten onkohan toi, kun sun asiakkaita nyt tässä kassassa, niin se jotenkin tekee siihen semmoisen, mutta se on vähän niin kuin, hei, toilet paper, joo, tekisikö se muuten niiden asiakkaiden ostokset, nehän ilmestyy niin kuin ikään kuin tyhjästä tosta noin, mutta ne varmaan henkailee tässä näkymättömänä. Mutta sitten ei ole huomattu ottaa niiden noita collidereita pois päältä. Joo, ehkä se on semmonen bugi. Mitäs? Production not found 13 ja miinuksella ollaan. Ham and cheese tipahti. Ham and cheese. Rypiat. Ai toi vai? No, pistetään 980. Pitäis ottaa vähän enemmän niinku katetta itelle. Tästä puuttuu jotain kanajuttua varmaan. Kun näitä katteita voisi kyllä niinku helposti korottaa, mutta on aika pieniä. Maksetaan lasku pois nyt ensin tuolta ja sitten, onko se, niin, chicken leg. Ja katsotaan, sushi larkee pari. Korjailiks mä jo muita valituksia. Aloitetaan, juu, siinä on flour. Leipää ja sitten, no joo, bleachejäkin vähän. Hetkinen, molemmat bleachit voisi ottaa ja, no niin, vähän kaiken näköistä. Okei. Taas turhan paljon. Otetaan, bleachi oli ihan loppu tuolta ylähyllyltä ja sitten otetaan totakin. Ei kun, vitsi. Milläs nimellä se nyt onkaan? Se, no katsotaan, shampoo tähän se on. Kaija se oli. Mut sitten duriani ei löytykään tuolla. Se on dish soap. Okei. Okay. Toilet paper. Noita molempia vähän enemmän. Mikäs se yksi on se? Se. Niin leipää. Mut se vihreä kanisteri, mitähän se mahtoo olla? Se oli hieman vähissä, mutta niin, jauhot piti ostaa kaas. Mut tää kanisteri, jamo se oli. Okei. Riisiä. Honey ja peanut butter ja vähän karkkeja, kekiä sinne ja... Joo. Kana on ollut suosittua tänään. Tänään kiinni itse asiassa. Jamo. Otetaan pari sitä. Sitten peanut butter. Paljon näihin. No jonkin verran menee taas rahaa. Ja sitten vähän kekkiä sinne nurkkaa. Noin. Katsotaas. Niin, tästäkin taisi unohtua joku tilaus.
Ei kun, joo, kanan koivet tuli sinne, mutta sitten mikäs tää on? Mitä? Jotain. Mitä tää? Proskuitto. Mutta mitä hittoa se on? Vitsi. Niin, mitenköhän tää muuten nytten tuolla self-checkoutilla voi maksaa ainoastaan kortilla, niin... Oho. Niin. Ohjautuuko nuo korttimaksajat sitten auttamaan sinne enemmänkin? Tai no ainoastaan ne voi sitten mennä sinne. Mutta onko tässä joku semmonen, että kun ne tulee kauppaan, se asiakas generoidaan, niin onko se sille jo valittu, että millä se maksaa vai arpooko se sitten siinä vaiheessa, kun lähtee kassalle? Sillä nyt ei tietysti mun kannalta ihan hirveätä merkitystä ole, mutta aina välillä sitä miettii jo tollasia outouksia. Henkaileks sä siinä? Ai, odotaks sä kenties self-checkoutille? Mhm. Oho. Se on tilava kassi. Ja taas, hei, tuolla on paljon ostoksia, kun blokkaantuu toi. Joo, sieltähän niitä tulee. Aa, mitä change 10? 90. Ja euro 70. Sitten 40. No, self-checkoutti nyt ei ole kovin kovassa huudossa. Mut. Mitäs saadaan lisää tänne niitä? Tän yhden kassan voisi korvata kahdella sellaisella. Saiskohan sitten vähän vipinää sitten. Niin. Joo, niin, mutta riisiä, joo, ja sokeria. Ja pastaakin vielä. Mä en ole niin seurannut. Kyllä siinä aina joku välillä on tossa self-checkoutilla, mutta... Mut. Ei nyt mikään kovin hyvä yleisömenestys tunnu vielä oleva. Pastaa. Oho. Siellä oli jotain muutakin siellä takahyllyllä. Se hemmetin riisi, joka piti tilata kauan aikaa sitten. Jaa, niin, ja susuakin. Tilataan molempia ja... Mikä se uusi muuten on? Sugar Light Brown. Tilataas. Ai niin, vitsi, kun tässä voi tilata vain 10 kerralla. Joo. Olikos, missä on... Noita mä en tilannut pitkään aikaa. Ai niin, vitsi, toi 10 raja se tulee niin nopeasti vastaan. Että... Ärsyttävää, tommonen keinotekoinen. Mut toisaalta, kun ne ilmestyy tuonne kadulle sellaisina pinoina, niin ehkä se on fiksua, että siinä on jonkinmoinen raja. 3.50. Ja kato, joku tsekkaa siinä. Onko sillä jonoakin vai onks noin... On se varmaan jono sille. No, juu, meni se seuraava. Juu, jonottaa ne sillekin ihan... Ihan niin kuin pitäisi. Oho. Joo. Voisi korvata siitä sen yhden kassan kyllä niin kuin kahdella tuommoisella checkoutilla ja katsoa mitä tapahtuu.
Grünfein Parmesan. Niin mä en tuo takakäytävällä kattonut niitä kylmähyllyjä vähän aikaa. Jaa, joku cleanerikin on loppu. On siinä kassalla joku. Joo. Jaa, 3550, kiitos. No niin, eli vitsi kun moni tuote loppu. Niin, tää viilee. Jääkaapi piti tarkistaa. No joo, täällä on kieltämättä pientä vajausta. Tonni kalakin on vähissä, maito on vähissä. Aika moni asia alkaa olla tolleen vähän vähissä. Mut joo, heti kun pääsin näistä asiakkaista eroon, niin vois sitten tsekata, miten käy, kun erottaa yhden tyypin tosta. Ja candy. Ja tosiaan. Tosiaan. Mikäs se yksi on siellä? Pablo. Sehän se oli. Otetaan tunaa siihen ja mitäs? Vaikka noita. Sen tilataan loput. Ah, tuo vie jonosakin yksi. The racks are fully stored. Noniin. Meneekö loppujen lopuksi kauemmin, kun mä käsittelen sen? Jee, en yhtään ihmettelisi. Noniin, hyvä. Yes. Nyt. Milk soda suklaa. Milkisodasuklaa, ja se on muuten tietysti loppu. Ja sitten tää se oli. Noniin. Toi box up. Ja kato taas, tyypit, yksi pois. Sitten market ja furniture ja ostetaan tämmöset. Ai niin vitsi, siellä on tavaraa tulossa. Mirrorit siitä, 1800. Tää heitetään pihalle. Noin. Ja sit se mirrori. Vitsi, nää viekin tilaa. Ei, mä kuvittelen, että nää niinku menis vähän kiinni toisensa söpösti, mutta eihän se tietenkään ole mahdollista. Tyhmä ajatus. Mites päin ne asiakkaat? Ne tulee tuolta puolen, tolta puolen sitten. Joo. Eli käännetään näin päin. No niin, ja katsotaan miten käy. No mitä kasseja teillä nyt siinä käsissä on? Ah, teillä on tota paskaa. Daronia. Joo, se on tosiaan muuten ongelma. Tehdään Daronille tilaa tohon. Noniin. Sitten, mitä tuotteita puuttuu?
Oliivia, vähän kuivakakkuja, spagettia ja oho, hypätti Windowsiin. Oho, toilet paper. Ja toi maito. Mitä siellä luki? Joo, ei mitään. 13.50 se maito oli. Mä en katsoin, mitä yli 1130, niin... Eikä. Niin ja sitten ne kaikki juustot. No miksei totakin. Vähän juustoja sieltä ja... Toilet paperit kuntoon. Sitten niitä kuivakakkuja. Oho. Noin. Mitäs tää nyt näyttää? Ai niin joo. Voisi avata kuitenkin kaikki kassat. Kahvia. Kahvia vähän ja jauhoja. Ai, niin se maito taisi vielä kierrä. Ja sitten biochuisseja voisi ottaa. Mitä sieltä, kun jotain valituksia oli takana, mutta en mä nähnyt mitään. Milk. Damn it. Niin, no cake. Ja sitten vodka. Mitäs muuta siellä oli? Muisti on erinomainen, mutta on lyhyt. Alahyllyltä puuttuu dishwasher, tabletit ja kahvit tosta alkupäästä. Joo, ja sitten dishwasher tabletit sieltä. No niin, takaisin kassalle. Mitä? Se ei löytänyt lohta. Ah, vitsi. Ei ollut korttimaksaja. Eli lohi on loppu. Ja onko tässä hyllyssä jotain muutakin, mikä olisi... Tää on vähän vähissä mitä... Scalloppia. Scalloppia. Jaha, se ei ole paljon ottanut. 6,80 tosta. Hyvänen aika. Scallop. Ja salmon. Noin. Vitsi, varat on muuten aika vähissä nyt tällä hetkellä. Niin sä sitten jonotat siihen self-checkouttiin. Eli samoja ongelmia näilläkin on. Ja niin joo. Katsotaas muuten. Hetkinen, market. Floor. No ei täällä nyt mitään kovin kummosia lattioita ole. 10 piissiä, 200. Katsotaas millainen siellä tulee. Okei. Hetkinen, toi edes on auki. Ai niin, se vitsin cleaneri on loppu. Siitähän oli jo valitus eilenkin. No niin, nyt on kaikki self-checkoutit auki. Onkohan niissä kuitenkin, että vaan yksi tyyppi voi jonottaa, jos siinä on joku. Tai jotain sellaista. Ei kai ne muodosta tämmösiä hervottomia jonoja. Oho. Jotenkin tuntuisi tyhmältä, jos niissä on shaman pituiset pitkät jonot. Varaston kautta.
Niitä biotsuissit. No itse asiassa hetkinen, jää no kello on 6.40 näköjään. Mikä räkki nyt täältä puuttuu? Niin joo, ei tollekaan varmaan mitään paikkaa ole ja terve vaan. Sä henkailit sen siinä. Voi paska. Mikähän olis se ongelma tuolla? Noni, toi oli ongelma. Ja sitten ne lähtee niinku hakemaan jotain ihan muuta. Kuitenkin, että toi on outoa käyttäytymistä. Oho, mä menisin painaa kaupan kiinni. Vaikka se nyt... On se varmaan mahdollista. Close store, oh. Toi valitti jostain spagetista. Spagetti. Hei, se voi vielä tilata, jos ehtii. Jes, just ehdi. Tää oli vaan pimeetä ja ollut vähän jonkin aikaa, niin ei tajunnut, että vielä on mahdollista. No niin, kello on 9 illalla ja täällä ei oikeastaan ole paljon ketään niin kuin jonottamassa kassoille. Tää näyttää hyvältä. No okei. Okay. Nyt tuli heti jono. Mitäs toi hakee vielä jotain? Noin self-checkoutit on selkeästi niin tehnyt jotain ainakin. Katsotaas. Menikö? Siinä oli koko laatikko. Niitä voi ottaa takaisin laatikkoon. Vai? Ei ku... Jaa, ei voikaan. Se pitää sitten korvata uudella matskulla. Jos se haluaa takaisin. Okei, miltä se näyttää? Joo. Vitsi, kun ei sitten tässä päivityksessä korjattu tota, että ne voisi jakautua tasaisemmin näille kassoille. Niin. Joo, mitäs täällä? Puuttuuko tosta? Ei oikeastaan. Samat. No, täällä on jotain. Ei oikeastaan. Vähän voisi tilaa lisää. Ei mitään. Mitä hittoa? Meni ton pään sisälle. Mä katsoin, mikä hemmetin zombi tulee vastaan. Joo. Hyvältä näyttää. Täytyy varmaan lukea se, että miten se päivityksessä oli. Että muutakin, että... Ei voi sanoa, että noin self-checkout mitään mullistavia on, mutta... ehkä siitä. Tiedä sitten, niin jos korvaisi vähän lisää noita kassoja vielä noilla self-checkouteilla. Niin. Niin mitä jos korvaisi kaikki sillä? Sitten vaan kattois, että poistuuko käteisasiakkaat, että maksaako yhtäkkiä kortilla? Jos ei olekaan mahdollisuutta maksaa käteisellä. Joo. Kun... found expensive one. Mielenkiintoista. Biochoice tea ketchup. Ketchup choice. Kumpi se oli? Joo, oho. No joo, toi on ihan hyvä. Tea ketchup. Hetkinen. Toi on... Ei kun toi on varmaan ihan jees.
Voisi koittaa vähän yhtään enemmän näistä. Katsotaan. Jos alkaa tulee valituksia siitäkin. Biojuice oli se yksi vielä. Oranke varmaan. Dodi, joo. Tätä ensi jaksossa sitten tilailla vähän kaikkea ja. Mutta mä heitän jakson poikki tässä kohtaa ja mä menen lukemaan, että mitä tässä päivityksessä oli niinku virallisesti. Ei tunnu mitään maailman mullistavalta, mutta katsotaan, miten tästä edistyy. Nytten vaikuttaa hyvältä, ne sai päivityksen ulos kuitenkin, että kun kuuleman mukaan se tyyppi palkkaili tiimiä siellä, niin siitä meni jonkin aikaa sen edellisen ja sitten julkaisun välillä. Siinä meni paljon aikaa, kun ei ollut ketään tekemässä. Tai siis tietenkin se oli itse tekemässä varmasti, mutta sitten tämän suosio yllätti, niin sitten täytyykin palkata tiimi yhtäkkiä. Katsotaan, miten pelillä sitten käy, että sellaisen mullistuksen koki se kehittäjä, niin se voi olla hyvä tai huono. Mutta joo, ei mitään. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.